Ultimate Spider-Man Web City Showdown. Mitä tänään tapahtui Web Cityssä? Ensin hengailin Venomin kanssa, kunnes se flippasi jostain. Sitten törmäsin kotimatkalla Rhinoon. Siinä vasta oli potkua. On niin mahtavaa hengata kavereiden kanssa. Rhino Rampage ja Web City Showdown myydään erikseen. Muut kulkuneuvot ja hahmot myydään erikseen. Ultimate Spider-Man Web City Showdown. Mitä tänään tapahtui Web Cityssä? Ensin hengailin Venomin kanssa, kunnes se flippasi jostain. Sitten törmäsin kotimatkalla Rhinoon. Siinä vasta oli potkua. On niin mahtavaa hengata kavereiden kanssa. Rhino Rampage ja Web City Showdown myydään erikseen. Muut kulkuneuvot ja hahmot myydään erikseen.